Tampereelle ja Sauna Open Airiin. Meillä on täällä Lost Societysta Sami Elbanna. Kyllä. Ja Arttu Lesonen. Kyllä. No, ensin on ihan pakko kysyä, että joku on natsannut, koska sehän on se syy, minkä vuoksi bändi perustetaan, eikö? Kyllä, nyt on. Kyllä. No, te olette aika nuoria näihin muihin saunaesiintyjien nähden, siis sekä ihan niin kuin bändi-ikänä että siis ihan teidän fyysisenä ikänä, niin onko teitä pojuteltu täällä? Ihme kyllä ei, me ei ole ollut yhtään mitään silleen. Aika avoin silleen, että olette mehtäneet. No, kattelin teidän keikkalistaa, että missä kaikkialla te olette keikkaillut, niin siellä oli jotain tämmöisiä periferioiden pikkupippaloita, kuten joku Suolahden makkararoke muun muassa. Niin, niin onko nyt vähän tämmöinen ölvimpi olo, kun olette päässyt sentä saunaan isoihin kinkereihin? Se ei mitään, tää on ollut kyllä haitoja. Ja sitten niinku, muistelin, kun mä olin itse itseasiassa Artun kanssa tuossa pari vuotta sitten itse saunassa katsomassa bändejä, nyt itse soittaa tällä, niin kyllä se nyt aika vaikea fiilis täällä tulee. Joo, itse oli kanssa kuin 5 vuotta sitten ekan kerran saunassa, niin itse on siitä, kun pääsee soittamaan itse. Joo, no teidän ensimmäinen albumi, tämä Fast Loud Death, ilmestyi vähän yli 2 kuukautta sitten, niin minkälaisen vastaanoton se on saanut? Sehän on saanut ihan hito hyvä niin responsa, että niin arvostelut on ollut tosi hyviä ja me ollaan itsekin oltu tosi ihmeessä siitä. Tai siis ei mitään, että kyllä me ollaan niin ylpeitä siitä levystä ja digataan siitä ja tälleen. Niin hyvä responsa kuitenkin. Joo, jos niin isompien bändien jäpiä niin kommentoinut meidän levyjä ja kaikki on digannut aika hyvin, niin se on aika kuva juttu. Joo, se on aika raikas uutuus tässä suomalaisessa musiikkiskenessä. Harvoin niin tulee kuitenkin uutta bändiä, sellaista, mikä on niin kuin, kuunneltava heti alusta asti. Mitä se, ootteko itse tyytyväisiä siitä, minkälainen siitä levystä sitten loppujen lopuksi tuli? Kyllä, ehdottomasti. Joo, todella tyytyväisiä ollaan siinä, mitä saatiin aikaan. Joo, no itsekin sitä on jonkin verran jo tullut tuossa luukutettua. Ja siellä on 14 tiukkaa tällaista trash-biisiä, sitten tulee se biisi numero 15. Et niin kuin cover-versio Kissin I Stole Your Loveista. Mitä niin kuin, ootteko nyt oikeasti sitä mieltä, että trash-musiikin historiasta ei löytynyt mitään muuta coveroitavaa? Että täytyy se valita tähän. Ei, mutta siis kelattiin oikeastaan niin kuin studiosta tota hommaa silleen, että niin kuin sitä on aika turha sinänsä lähteä niin kuin rassibiisiä coveroimaan, koska ei siihen voi tehdä niin kuin hirveästi kauheasti uutta. Eikä sitä voi soittaa niinku hyvin edes, mutta kuitenkin niinku kaikilla on ollut Kissi kuitenkin sellainen aika kova bändi aina, niin joo. Päätettiin, että lähdetään vetää sitä vähän mukavalla ylitempulla sitä ja tälleen. Se on kyllä hyvin paras biisi itse asiassa. Niin, sehän voittaa kaikki muut biisit. No mä oon kyllä nyt, mäkin olen kyllä sitä mieltä, että on se nyt parempi kuin Kissin alkuperäinen versio, mutta no sitten oli myöskin todistamassa, kun te olitte Overkillia lämpäämässä täällä Tampereella pakkahuoneella. Miten omasta mielestäni keikka meni? Erittäin hyvin kyllä. Oli siellä jengiä katsomassa ja no, meininki oli niinku yleensäkin, että täysillä vetää. No. Ja sitten päästä lämpää Overkillia kyllä. No. Oli kyllä se vähän hullu ja olihan siinä tietenkin se niinku, alkoi kuumatus, koska se oli kuitenkin eka keikka sillä niinku, pien keikan rundilla, mutta kuitenkin helvetin hyvin se meni ja kaikki oltiin tyytyväisiä soittoon ja tekniikkaa varsinkin ja tälleen. Mikäs siinä? Te olette nyt nuoria sällejä ja kaikesta päätellä olette hyvin vahvasti suuntautumassa sitten tähän musiikkimaailmaan. Niin kävikö tässä nyt taas sitten sillä tavalla, että suomalainen yhteiskunta menetti metallimusiikille muutamia hyviä työntekijöitä? Vai onko teillä vielä niin kuin koulut kesken jotain muitakin suunnitelmia? On mulla lukio vielä tossa kesken ja tällä en mä nyt tiedä, onko Suomi niin kuin menettänyt kauheasti hyviä työntekijöitä. En mä tiedä, vähän tää nyt on tämmönen juttu, että tää on niin kuin ainoa missä me ollaan hyviä ja niin meille kaikille kuitenkin maistuu tää musiikkihomma niin paljon, että en siinä. Tiedän, on kyllä lukiot käyty, mutta en kyllä hakenut mihinkään muihin kouluinkaan, että ainahan mitä sitten ensi vuonna saamme, sillä eläisi. No, no mitä, mitä bändejä te pidätte esikuvana? No mulle niin kuin ykkösbändi nyt aina ollut Iron Maiden. Et siitä on niinku tullut hyvin paljon influenssia mulle ja noista niinku rassimmalta puolelta Anthrax ja Megadeth on ollut varmaan nämä, jotka aloitti tämän homman mulle periaatteessa. Sitten sen jälkeen just tullut kaikki nämä muut niinku Predatorit, Exoduset ja tämmöiset. Ja mitäs muuta? No, kyllä niin crossover puolelta myös on tullut niinku Municipal Waste, Suicide Tendencies ja tämmöistä. Joo, erittäin samalla linjalla Samin kanssa. Että no, Pantera on kovin bändi ikinä, mutta erittäin paljon samaa Samin kanssa.
Mutta sitten mistä alun perin niin kun tutustuit? Olette tullut samassa koulussa vai mistä te olette ylipäänsä? Se oli itse asiassa niin, kun mä olin tuon meidän rumpali Ossin kanssa samassa bändissä. Mä olin laulamassa siinä ja se oli rumpalina ja tää jäpä. Itse asiassa tuli niin katsoa meidän reenejä yksi päivä ja mä etin samalla niin Lostiin uutta kitaristia. Ja sitten mä huomasin, että tää jäpä osaati luuttaa kunnolla. Pyysin reenejä. Menin tosiaan katsomaan näiden omia reeneistä, mikä oli varhain Losti saa. Ja sitten tsekkaisin, kun jäpä tilutti kitaraa, oli vaan sieltä lähtöön. No, no tossa tuli noin teidän vaikutteet jo kysyttyä, mutta mikä sitten on semmoista, mikä on teidän mielestä kauheinta kuraa, mitä ikinä tiedätte, mikä on musiikkia, mitä ette ikinä kuuntelisi? No sitä kyllä löytyy erittäin paljon. Mä nyt tiedän kyllä sitä nykyajan niin poppi-rappi-systeemejä niin aika paljon. Sitten, mä tiedän mun mielestä niin kauhean bändi koko maan päällä on Coldplay. Mä tiedän just siihen laittaa, mutta se on niin kauheeta. Kyllä näitä korean bändejä löytyy aika paljon, jota ei muista kyllä hirveästi. Aalto tulee kamaa aika lailla, mitä soi nyt radiossa ja no myös baareissa, niin se on aina vähän sille, että mikäs siinä. Ei saa pihata mitään. No, teille noista biiseistä kyllä kuuluu aika selkeästi, että mikä niinku Big Four bändeistä on ollut esikuvana milloinkin. Että siellä on aika hyvin niinku riffit kuultavissa. Niin tota, tiedättekö te ylipäänsä, mitä mä tarkoitan Big Fourilla tässä tapauksessa? Kyllä, arvasin, että ei nyt varmaan voi väistää semmoista, jos trässiä soittaa työkseen, voisi kai sanoa näin. No, tota, tässä nyt ei ole Suomeen, ei ole kauhean paljon näitä uusia tämmöisiä metallibändejä viime aikoina kuitenkaan tullut, niin melkeinpä viimeksi on varmaan tullut onko se Vaasan suunnalta tämä Sturmundrangi. Halusitteko te varmistaa, että vedetään ensimmäinen levy sen verran niin kuin rankeampaa materiaalia, ettei vahingossakaan tapahdu tällaista sekoitusta tai sekaantumista? En kommentoi. Teillä on käytännössä tästä näin edessä koko musiikillinen ura, niin mitä odotatte siltä? Onko se sillä lailla, että Big Four on joskus vaihdettava Big Fiveiksi? Mä tiedän, siis mä ainakin niin musiikki itselläni on niin se koko elämäni. Ja mä toivon, että niin vuosien päästä pystyn vieläkin soittamaan tätä saman porukan kanssa ja vetelen livenä kaahata näitä biisejä tälleen. Eikä niin reenata ja uusia biisejä tosiaan ja keikkaa niin paljon kuin mahdollista. Siinä on aika hyvä suunnitelma. No nyt ollaan täällä tuota saunassa, niin mikä tuota teki saunasta hyvän keikkapaikan, täytyy sanoa, kun teille oli jo keikka aikaisemmin. Se oli sellainen mixture silleen, että oli aurinko esille, se on aina hyvä juttu, sitten oli yleisö ja paljon, sekin on aina hyvä juttu. Ja no tekniikat ei niin kuin mennyt ihan niin puin. Te ette jäätynyt kuitenkaan, se täytyy teille kunniaksi sanoa siitä, että vaikka lähti sähköt kesken biisin, niin... Oliko joku laittanut 11 tonne tuon vahvari? Se voi olla. No, kysytään sitten vielä viimeinen kysymys ja päästetään teidät pälkähästä. Niin milloin olette viimeksi käynyt saunassa? En nyt en viittaa siis tähän festivaaliin, vaan ihan oikeeseen. Mulla taitaa olla nyt pari viikkoa sitten mökillä. Oliko aito puusauna vai? Kyllä, oltiin kaverin mökillä, oli oikein mukava sauna. Ihan hyvät löydyt lähtiä. Ei mitään. Erittäin paljon kiitoksia haastattelusta ja hyvää jatkoa teille. Kiitos samaa. Musiikin uralle ja muutenkin.